Nyt on tällainen orkesteri taas tässä haastattelupisteellä, mistä ikinä ei tiedä, mitä tässä tapahtuu. Ilmeisesti moottoripyöräteemalla mennään tänäänkin, vai kuinka? No kyllä, kilometrejä on tullut. Kohta ollaan menty maailman ympäri tuolla pyörällä. Ja noin kilometrimäärällisesti. Kyllä mä Euroopassa kävin ja vähän Sveitsissä ja Itävallassa. Kävin eksymässä siellä. Ja nyt sitten hei, dampaito laituri! Ei dampaito laituria ilman popedaa, eikö se niin ole? No se on juurikin näin. Harrikka rullailu siis ympäri maailmaa, mutta mitäs toi Honda? Missäs päin silloin pyöritty? No, mä ostin sen viikko sitten, että 3200 kilometriä on tullut käyty keikoilla ja sitten sellaista perus hauskanpitoajelua. Hauskanpitoajelu Tampereen keskustassa. Millaista rytinää sitten tänään on popedalta odotettavissa laituri, dampaito laiturin lavalla? No, mehän pidetään näitä perinteitä kunniassa. Me aloitetaan popedan tokan levyn aloitusbiisillä Dadaa, mutta te ette sitten ole kuullut tätä muulta. Ja nyt tässä sopivasti kirkon kellotkin alkoi soida, niin mites keikkapaikkana, miltä vaikuttaa nyt, kun meillä on vähän eri paikassa lavaa sitten taas tänä vuonna? No onneksi on. Viime vuonna oli 50 astetta lämmintä, kun aurinko paistoi suoraan lauteille. Ei kun toissa vuonna tietysti. Niin, 40. Niin, nyt on vaan 40. Mutta keli hellii niin kuin Turussa aina. Ei muuta kuin hyvää keikkaa. Popeda on paras.